Mua vituttaa. Ja mua kiinnostaa, millainen paskamyrsky tästä tulee syntymään. Osa teistä on saattanut kuulla tuosta Hesarin artikkelista. Niille, ketkä ei oo, niin mä haluan selventää, mitä tässä artikkelissa sanotaan. Käytännössä sanotaan sitä, että nuoret yrittäjät ei mieti eettisyyttä niiden vaatteissa. Ennemminkin oletetaan. Ja kun tämän jutun kirjoittajalla olisi oikeasti itsellä mitään tietoa siitä, että miten nämä yritykset saa näitä vaatteita. Se on ongelma, mutta se asia, mitä tää tuodaan esiin. Tällä yrittää luoda semmoista kuvaa. Yksi maailman suurimmista ongelmista olisi näiden nuorten vaatebrändiomistajien tekemiä. Artikkeli yleisesti tosi paljon mua, niin myös kaikkia muitakin. Sen sijaan, että Suomi kannustaisi nuoria yrittäjiä, ne yrittää painaa niitä alas. Mainitsit tuossa artikkelissa myös jonkun 12-vuotiaan brändi. Kuka tämä artikkeli kirjoittanut, miettinyt miltä siitä saattaa tuntua, kun se lukee tätä? Tietysti sä oot kirjoittanut jutun, mihin liittyy 12-vuotiaan aloittama brändi. Sä dissaat sitä ja saat ihmiset vihaa tätä ihmistä. Mun mielestä sun on ihan turha lähteä tossa vaiheessa enää puhua mistään moraalista mitään. Ymmärrän se, että jengi on kateellisia ja sen takia ne haluaa kirjoittaa tämmöisiä juttuja. Mä en ymmärrä sitä, että miksi tässä haettiin tämmöistä kulmaa. Kaikki tietää, että kaikki H&M, Chainit, Sarat, kaikki pyörii tosi hämärin linjoilla. Sitä professori valitsi just tän. Tässä nähdään